No niin, hello hello ja tervetuloa uuden videon pariin. Jes, moikka munkin puolesta. Hei, me ajateltiin tänään, että leivotaan mokkapaloja. Mulla on siihen semmoinen yksi tosi hyvä luottoresepti, niin mennään sillä. Kyllä, eiköhän mennä katsomaan, miten se toteutetaan. Alkuun nämä ainekset taas läpi, eli mitä tarvitaan pohjaa, mitä tarvitaan kuorruttaeseen. Ja mä olen mitannut tänne taas kaiken valmiiksi. Ja täällä meillä on 5,5 desiä vehnäjauhoa. Sitten on 2,5 teelusikkaa leivinjauhetta. Ja sitten mä heitin tänne yhden teelusikallisen vaniljisokeria sekaan. Sitten on 3/4 desiä kaakaojauhetta. Yleensä mokkapaloissa käytetään sitä leivontakaakaoa, mutta meillä oli kaapissa niin paljon tätä juomakaakaojauhetta, että tämä käy siihen ihan hyvin myöskin. Minä käytän tätä. Sitten on 2 desiä sokeria. Sitten täällä on 4 kananmunaa. 275 grammaa margariinia tai voita. Me käytetään nyt margariinia. Ja sitten on 2 desiä kevyt maitoa. Ja sitten kuorrutteeseen. Mä oon tänne mitannut valmiiksi jo 8 desilitraa tomusokeria ja 4 ruokalusikallista kaakaojauhetta sekaan. Ja sitten tarvitaan 150 grammaa voita tai margariinia, ja tässä on jälleen margariinia. Ja sitten koristeluun käytetään tämmöisiä nomppareilleja. No niin, eiköhän ruveta sitten hommiin. Jes, aloitetaanpa sillä, että yhdistetään tänne vehnäjauhojen joukkoon nyt tää leivinjauhe ja vaniljinisokeri. Ja sitten kaakaojauhe. Näin. Ja sitten vähän sekoitellaan. Niin. Tuo hyvin sekaisin siellä kohoasta tasaisesti. Sitten on noin kuivat aineet yhdistetty. Ja seuraavaksi meidän pitäisi tää margariini ja sokeri niin tuolla sähkövatkaimella vaahduttaa. Niin mä laitan näin, että näin isompaa kulhoa. Ja sit sokeri perään. Noin. Ja sitten ei kun sähkövatkaimen luokse. Nyt alkaa olla tää margariini sokerivaahto tässä valmista. Ja mitä saa nämä vispetät vielä puhtaaksi, jos kopauttaa niin hirveästi tuonne, mutta ehkä vähän tuolla apuvälineellä tuolta välineellä. Ja nyt tosiaan, kun tää on tää vaahto tässä valmista, niin seuraavaksi ruvetaan sitä laittaa tuonne sekaan niitä kuivia aineita, eli sitä vehnäjauhoa, kaakaojauhet seosta ja sitten vuorotellen kananmunia ja maitoa. Sitten saadaan se pohjataikina valmiiksi. Aloitetaan sitten näiden jauhojen lisäämisellä tänne sekoon. Saadaan vähän maitoa. Ja sitten varovasti sekoitellaan tänne. Ei ole tarkoitus, että toi vaahto hirveästi laskee tässä, joten niin kuin vatkata sitä vaan. Voisi sanoa lähinnä, että käännellään ne tuonne sekaan. Sitten kananmunia. Nyt me saatiin nämä ainekset tää sekaisin ja sitten voidaan laittaa tää taikina tuohon uunipellille. Saadaan se sitten uuni ja päästään tekemään sitä kuorrutetta seuraavaksi. Saadaan tää kuulosta kaikki tonne. Sillä aikaa kun toi meidän uuni tossa lämpee, niin pistetään tätä kuorrutetta varten tästä jo kahvi tippumaan.
keitin tällaista tosi vahvaa kahvia tähän, pitäisi saada oikein kunnolla sellaista kahvin makua, niin mä laitoin niin kuin vähän reippaasti puruja. Nyt me saadaan tää meidän mokkapalojen pohja tuonne uuniin. Ja tosiaan meillä on uuni 200 asteessa ja tänne on tarkoitus olla siellä 15 minuuttia. Eiköhän pistetä se sitten sinne. Joo, nyt on mennyt 15 minuuttia ja pohja on valmis. Otetaan se uunista pois. Mitä taas sitten nämä kaikki kuoruteainekset tänne kattilaan ja... Ja tosiaan kertauksena täällä on 150 grammaa margariinia, 8 desiä tomusokeria, 4 ruokalusikallista kaakaojauhetta ja sitten 1 desilitra vahvaa kahvia. Ja nämä nyt sitten laitetaan tänne ja sekoitetaan tosiaan ja annetaan sitten jäähtyä tämän jälkeen ja sitten päästään levittää sitä tuohon mukkavalan päälle. Vielä tuo kahvi. Jes, nyt me saatiin tää mokkapalojen kuorute valmiiksi. Mä jäähdyttelinkin sen tossa kylmässä vesihauteessa jo, niin nyt päästään levittelemään sitä tuohon pohjan päälle sitten ja heittää koristeet vielä lopuksi. Jes, ja sitten vielä koristellaan. Joo. Pistetään se oikein kunnolla. Nyt meidän mokkapalat on valmiit ja annetaan tämän vielä hetken aikaa tässä jähmettyä, niin sitten pystyy leikkaamaan. Ja sitten ei kun maistele. Joo, varmaan semmonen parisen tuntia. Joo, tosiaan toi kuorute on vielä aika semmoista, niin ei kannata nyt tuhota tuota kaunista pintaa sillä, että lähtee leikkelemään sitä tosta. Joo, tää oli tämmönen video tällä kertaa. Jes, kiva kun katsoit. Ja kannattaa ihan ehdottomasti kokeilla tehdä mokkapalat tällä reseptillä. Tää on tosiaan havaittu hyväksi ja me käytetään tätä oikeastaan joka kerta kun tehdään mokkapaloja. Kyllä. Mut ei mitään, me palataan sitten taas seuraavan videon parissa ja muista pistää kanava tilaukseen, jos et ole vielä tilannut. Jes, ja heitä kommenttia ehdottomasti. Kyllä vaan. Mut se on morjesta. Heippa!